Hyvät kansalaiset, meet pörjänet. Me suomalaiset elämme parasta aikaa kovien haasteiden edessä. Mutta mä nostaisin esiin 3 pointsia, joilla me noustaan tästä ahdingosta. Ja ensimmäisenä pointsina mä sanoisin on Suomen oma vahva maanpuolustus. Toisena pointsina mä nostaisin esiin jokaisen oman henkilökohtaisen yritteliäisyyden. Ja kolmantena, mutta ehkä kaikkein tärkeimpänä pointsina mä sanoisin, että on jokaisen ihmisen oma henkilökohtainen ja hyvä hammashygienia. Säännöllinen hampaiden harjaus ja valkoinen hymy on tie onneen. Oikein hyvää ja jäätävän kylmää talvea kaikille. Kiitos.